No niin, seuraavana haastattelussa meillä on Erno Suomalainen. Morjesta, Erno. No moro, moro. Sä oot lähtöisin tuolta pääkaupunkiseudulta ja viime kaudella vietit kauden Pohjois-Amerikassa. Niin miltä tuntui tulla tämmöiseen keskisuomalaiseen pieneen kyläseuraan? No olihan se aika erilaista. Et siellä meillä oli 5500 halli ja joka ilta oli täynnä. Se oli hienoa ainakin palata kotona. Saa nähdä täälläkin kuulemaan meteli. Kyllä, kyllä. Itse asiassa Keurullahan on fanaattinen kotiyleisö, niin mitäs terveisiä haluaisit lähettää heille? No ei siinä muuta kuin aina kiekko tippuu tuossa jäähän, niin kaikki vaan halliin ja hirveen metelin päälle, niin eikä siitä hyvä tule. Miten kuvailisit itseäsi pelaajana? Muutamalla sanalla. No mä yritän pysyä tuossa sinisellä alueella. Silloin jos siinä pystyy olemaan ja kiekko pysähtyy, niin silloin menee. Onko sulla henkilökohtaisia tavoitteita tälle mestiskaudelle? Totta kai silleen mahdollisimman paljon saisi pelejä alle. Mulla oli tuossa 3 vuotta ilman niinku yhtään starttia loukkaantumisten takia. Että olisi tarkoitus päästä niinku takaisin tuohon peliin. Kuka se on esikuvasi kaukalossa ja kaukalon ulkopuolella? No, ihan alkuun oli Dominik Hasek, että sen takia mä aloitin joskus jääkiekkoa. Sitten on tullut näitä suomalaisia katsottua ja Kipperi ja Pekströmiä ja Pehtosen Kari. Mikäs on Erno herkkuruoka? No, kaikki ruoka on melkein hyvää, mutta kana vastaan niin kuin lemppari. Entäpä lempielokuva? Fast Five. No, ajatellaan tällä tavalla, että olisit menossa naimisiin tässä lähitulevaisuudessa. Sun pitäisi valita nykyisestä joukkueestasi best man. Kuka se olisi ja miksi? No varmaan sitten toi Kumpulaisen Janne, kun siltä sitä juttua riittää, niin ei ainakaan kellään olisi tyysä. Jos Janne on best man, niin kuka olisi morsiusneito? Se oli varmaan tuo Ahosen Tom. Onko siihen perusteita? Sillä on valkoiset luistelut. Kyllä. Tässä viime haastattelussa täällä oli Jesse Lindsten ja hän haluaa kysyä sulta, että minkälainen kaupunki on Espoo? Suomen ykköskaupunki totta kai. Kaikki on lähellä ja ihmiset on mukavia. Seuraavana haastatteluun tulee kauppila Antti, niin mitäs haluaisit puolestasi kysyä Antti? Millä hän perustelee, että niin pohjoisessa puhutaan oikea suomea. Loppuun otetaan vielä sana-assosiaatio-leikki. Minä sanon sanoja ja vastaat ensimmäisellä yhdellä sanalla, mitä tulee mieleen. Tämän osion nimi on 6 kova. Olet kova. Aloitetaan. Sakkokassa. Raha. Unelma. Fanit. Joukko. Kotiluola. Koti. Mestis. Sari. Keuka HT. Oma joukko. Kiitoksia Erno haastattelusta. Kiitos.